Ilmastonmuutos. Ilmastonmuutos on vakavin ympäristöuhkamme, joka johtuu hiilidioksidin ja muiden kasvihuonekaasujen pitoisuuksien kasvusta ilmakehässä. Ilmastonmuutoksen seurauksena ilmasto lämpenee, merenpinta nousee ja jäätiköt sulavat. Ilmastonmuutoksesta on haittaa myös eläimille, esimerkiksi jääkarhuille ei jää elinpaikkoja, koska jäätiköt sulavat. Sademäärä kasvaa ilmastonmuutoksen seurauksena. Suomessa on lämpimämpiä talvia ja sen seurauksena lumet muuttuvat vedeksi. Myrskyt voimistuvat. Luonnonkatastrofit lisääntyvät. Ilmastonmuutoksesta on haittaa myös eläimille, esimerkiksi jääkarhulle ei jää elinpaikkoja, koska jäätiköt sulavat. Ilmastonmuutoksen myötä havupuut vähenevät ja lehtipuita tulee enemmän. Ilmastonmuutoksen seurauksena trooppiset kasvit leviävät laajemmalle alueelle. Pohjoisessa jotkut lajit häviävät uusien tullessa sijalle.